Okei, mä oon kasannut nyt tämmöisiä vähän negatiivissävytteisiä kommentteja, mitä me ollaan tässä ajan saatossa saatu, ja mä ajattelin nyt lukea näitä Iinalle. Meidän, mitä miehet poseeraa Tinderissä, eka tuli, että Saku Seppälä on laittanut, että tää eka muija näyttää ihan miheltä tai naiselta, joka on vetänyt testoa. Joo, no siitä on tullut aika paljon, niin tää ei nyt mua yllätä ihan hirveästi. Ja sit tollasessa, missä me ollaan mietitty, että miksi me ollaan sinkkuja, niin joku on laittanut, että niin kuin ette ois ihan vitun ärsyttävän olosia ja ankeita. Heti perää, hyi vittu. Okei, mä ymmärrän, mä saatan olla kyllä välillä vähän ärsyttävä. Ja mä ällöttävä. Mutta en mä kyllä ankea mun mielestä oo. No en mun mielestäkään. En minkään mielestä. Itse en uskaltaisi lähentyä mitään noin maskuliinista, näin täys heterona. Ymmärrän. Joo, mä oon vastannut tähän. Ymmärrän Hyvä. Täysin. Ei et uskalla lähestyä mua. No sitten, mikä tuon toisen naamaa vaivaa? Minun. Seuraava samassa videossa, että mikä sun silmää vaivaa ihan vitun ällöttävä? Hei, voittamaton on laittanut meille, että miksi esitätte jatkuvasti miehiä ja milloin lopetatte horkan käytön? Ja heti seuraavana. Kunnon hevoshormonit pärisee tytöillä ääni muistuttaa enemmän jotain testomörköä kuin sievää naisen näyttää. Mä muistan tämän kommentin, mä nauroin, kun se on laittanut ihan helvetisti vielä niitä hevosia. Mut joo, mä ymmärrän. Mä tiedän, mulla on matala ääni ja oon käyttänyt hormonia, niin se on madaltunut siitä. Joo, ja Mä oon siis puhunut siitä rehellisesti. joo, ja mä tiedän myös, että mulla on suhteellisen matala ääni, vaikka mä en oo käyttänyt mitään. Kelaa millainen ois, jos oisin. Riidan kylväjä on laittanut, että ei kukaan noin rumaa lorttoa kyytiinsä ota. No voi he. Hanki silmää, äläkä valita. Hei, sit joku on laittanut, että hommatkaa jo ne miehet itellenne. Mä sanon, että mikä ei ole niin hyvä tyyli ehkäistä minkäännäköistä kanssakäymistä miesten kanssa kuin tää meidän sivu. Tää toimii. Näytätte liian vantaalaisilta veijoilta. Okei, tää oli paha. Iina ei ole hyväksynyt sen vantaalaisuutta. Joo, mä en oo vantaalainen vieläkään. Joku bro on laittanut, että nää kyllä kans kaipais terapiaa, näin sen. Ollaan avun piirissä. Oon käynyt terapiassa 3 vuotta. Joo. Ei ole Musta hätää. tuntuu, että suurin osa kommentoijista voisi ehkä niinku tarvita sitä terapiaa. Mä suosittelen sitä ihan se voisi kaikille. tehdä oikeesti aika hyvää. Joo. No sit täällä oli monta tietysti rumat huulet, töröhuulet, kommenttia varmasti minulle osoitettu. Näytätte miespossuilta. Onpas sulla kaameat huulet ja oletko pannut silmäsi jonkun tekojutun, ei tekoälyä. Vittu, te ootte deekuja. Kyllä ihan mitä tahansa me ollaan, mutta ei me kyllä juoppoja olla. Sitten mun kauppavideo tuli, että kellään vanhuksella oo tollasta losopersettä. Ja myös, että persus on kuin 7 leivän leivinuuni. Sitten Veeti on laittanut meille, että alan epäilee, että teillä on jotakin patoutunutta miesvihaa, kun ei muusta keksi ideoita kuin vammaisista miehistä. Pitää varmasti paikkaansa. Myönnettäköön. No mut en mä tiedä sillä, että... No okei, joo. Sitten joku Katriina mummo on laittanut meille, että peukkua otettu. Ei ihme, että miehet pelkää pyytää teitä treffeille liian kovia muijia. Ei ne pyydä. Ei ne pyydä. Ei tarvii. Sitten Anna Paa on laittanut, että voiko paljon enempää kuulostaa näytellyltä meidän johonkin video. Se on näytelty. Nämä kaikki on.
Ai niin, tää viimeisin, mutta ei vähäisin. Niin joku on kysynyt multa ensin, että Broidi, missä vitus sun silmä on? Ja mä oon sit sanonut siihen, että mulla oli syöpä ja sen takia poistettu, niin sitten tänne on kommentoinut joku toinen, että johtuuko syöpä teston käytöstä. Mutta hän sitten poisti oman kommenttinsa sen jälkeen, kun mä laitoin, että se on... No sun silmään liittyvät niinku vihakommentit on mun mielestä kyllä ihan vitun törkeitä. No joo, mä oon siis silleen samaa mieltä, että kyllä jos ihminen olisi epävarma niin kuin tästä, niin kuin monet niin kuin silmäproteesin käyttäjät on, ja mä ymmärrän sen, niin toihan niin kuin tuntuisi tosi pahalta. Mutta et mä vielä ymmärrän niin kuin sen, että tiedät se mun huulia tai sitä, miten me ollaan jotenkin testosia tai äijiä tai jotain, niin mä vielä ymmärrän, ne on valintoja. Ollut joku sairaus tai joku tällainen. Ja sit se, no en mä tiedä, ehkä nämä ihmiset haluaa vaan niinku oikeesti keksiä jotain semmosia. Ne voi vaan ihan vitun huonosti. Jep. Ne haluaa vaan loukata tosi pahasti. Jep. Mutta valitettavasti se ei tällä kanavalla onnistu.